Tää on tällainen backstage-esitys, että mitä tapahtuu kulissien takana. Me voidaan lisätä tästä Jamiviin sellainen postaus. Joo. Mä voin lisätä vähän maustetta. Tää ei oikeesti maistu yhtään millekään. Mitä me tehdään? Jauhelihaa ja... Mä voin maistaa omiani tai omaani. Todisesti mä olin syödä omaa ruokaa. Anna, kerro mitä me ollaan tehty. Me ollaan nyt kuvattu 7 ensimmäistä kohtausta. Lyhyt elokuva, jonka nimi on Ennakkoluuloja tai joku sellainen. Ja sitten se ilmestyy joskus ehkä kesän lopussa, ehkä heinäkuun lopussa, joskus silloin. Ja niin se on vitsi nyt tää valaa pohjaa. Niin. Oho. Ja mitäs siitä voisi vielä kertoa? Älä paljasta kaikkea. Ei paljasta, mutta siitä tulee traileri jossain vaiheessa, kun me ollaan kuvattu vähän enemmän ja siinä on niinku kaikki Jamivin porukkalaiset. Tämä meidän jauhelijan followeri. Kaikki muut on jo esiintyneet tähän mennessä, paitsi Anna ja Matilda. Niin, mä oon ollut tähän asti niinku pelkkä kuvaaja ja Joo, ja käsikirjoittaja ja suunnittelija. Niin. kohta me aletaan syödään. Hei, täällä on Olis maitopurkki. tää valmista tää makaroni? Ei. Joo. Täällä on ne... Tässä on teille haarat, te syötte näistä. Haluatteko te? Joo, vaihdetaan vaan. Näin. Nyt kun laitetaan maustetta meidän annoksiin niin paljon. Saanko nyt ottaa ruokaa? Joo, saa, jos se oli valmis. Niin sit pitää... Ei tolle voi! Et me syödään muuta kakkua. Ihmi, toi on kaikista. Jälkiruokaa. Mä en näe mitään, mä tarvin silmälaseja. Tarkkaa.